vieressä. Oi pyrkkeelle, nyt otetaan. Et saa niistä. No niin, pidä, paina. Vittu, nyt rauhoittaa. Tää koko Anna piihit. Anna mun piihit. Tääkin on 6, se. Tässä. Tää näyttää vaan niin vittu pienet, ei osaa arvioida. Just nostettiin 14 kilonen. Pidä kovaa, mä saan sen. Just nostettiin 14 kilonen tässä. 7 pukkaa perään. No niin toi etukoppi. Katso sulla suus vähän on neekeri. Mulla on neekeri tossa. Se on etukoppi. Takaloppu eka. 7,48. Sit kasvamaan. Dobli liskiä koko ajan. Tää kun kamera tippuu veteen, meni vähän hyviä kuvia vittu pois. Sinne meni. Vuoden suurin melkein. Ei ihan. Hitti. Pelis ja vehkeet. Oho! Pelit ja vehkeet. Pensselit pesty just. No pitääks sun ottaa ylös? Puvu veti ympäri. Mitä sä teet? Ne on niin hyvinkin. Nemolla. Eli nosta se. Pelit on kaukana. Kuinka se on? 6. 16 kilonen. Mä veikkaan 7. Mä veikkaan 7 tai 8. On tää hyvinkin. Vittu se irtoo just. Pidä ihan vitun kirja. On pitää iso hauki. Mennään. Varo, älä halua koukkuu. Älä halua koukkuu. Ei, vittu pastikka, mä en saa sitä. Sä haluu Dani koukkuu. Baby! Hyvä! No niin! 8 kiloa. Baby Nemolla. Ota irti! Ytre Shingevel. Vittu, mitä kiinni vaan? Peti homma pelittää. Mennään, otetaan irti. Varoitan, että et sä koukkuu naamaa. Oi saa. Tää on 8. Älä tiputa merestä nyt. Älä Ikea 8. Ikea asti tänne. Oppi, hieno haukki. Pelit kaukana. Kato mikä on räkä kasvi. Vittu sä menit vielä mun ohi tänään saatana. Tää on isompi kuin 7. Vähän mä ainoin. Tää on 9. Mä sanon, että mä haluan... Kenonko tää on joku 9? Eikä 7. 8. On se pitkä muuten. Niin ei lihava. 8 voi olla. Oi. Pelit kaukana. Tässä on pelit ja vehkeet. Anna mä otan kuvia. Kine on vielä punni, joo. Noniin. 8,04. Takaisin kasvamaan jälleen kerran. Vittu saatana. Huit oli puusaa. Obliface. Rauhallisesti lähtee. Niinku varma vielä. On 10. Mut iso se on. On se lähemmäs 10 kiloa. On 10. Se on lyhyt, ota ihan rauhallisesti. Ei sille 10 otto niin. On lyhyt. On aika lähellä. Tesfussa. Mitä oli? Hauksen mä patas se ylös, mä en Ai eka BB. Big Bandit. Kyllä, mä en koskaan mitään, kun mä oon tehnyt omat raivat. Kokonaan suussa Big Bandit. Oho, syvällä. Se on joku 7. Vittu se on toi 9 kiloa. Toi on 9 kiloa. Varmaan sama. Se on oikein päin. Vittu se on siima hei suussa. Siellä. Oh, vittu mun tapsi oli. Hei. Ei siellä on siima suussa. Pinnistää. Vittu sillä on Obli, otat sä se ite? Tää on iso. Otaks oikeesti ite? Varo vittu oikeesti. Siellä on koukut siellä niin. Oi! Oblis killaa ite. Nosta ylös veneeseen. Osta ylös veteeseen. Vittu se siivoo meni. Kuumat työ. Oho! Saatana, se Vittu voi ei olla. oo kyllä läski. Eikö se on pitempi kuin mun? Mikä mun kuinka pitkä mun isi oli? Noniin. Ota tausta. 8,6. Takaisin kasvamaan. Hop. Sillä. Tausta.
Yes. Ui. Mä ajetaan sen päälle. Siellä on se on. Se on lähtenyt vielä. Ois.